No niin, nyt on päästy sitten 7. videoon, eli ensimmäiseen selkäliikkeeseen. Yhdistetään ensimmäisen selkäliikkeeseen, mikä on pallonnosto, kierto, käsien työntö sivulle. Yhdistetään siihen maasta tehtävä liike, missä jalka ojennetaan sivulle. Kyse on oikeastaan potkusta. Mä näytän ensin sen perusliikkeen ja sitten kuinka se sovelletaan tähän ensimmäisen selkäliikkeen yhteyteen. Eli perusliike näyttää tältä. Otetaan kissa-asento, konttausasento. Me harjoiteltiin se kääntyminen tästä sivulle, kun tehtiin hartian pyöritys. Eli näin. Kysymys on ihan samasta vartalon liikkeestä. Eli mä lähden kääntymään. Ulommainen jalka kääntyy jalkaterä ulospäin 90 astetta. Eli siitä käännytään, jalkaterä kääntyy ulospäin, ojennetaan jalka sivulle ja vedetään vastakkainen käsi taakse. Nilkka suoraksi, linja kyynärpäästä varpaisiin kun venytetään. Palataan takaisin, käännetään tuo jalkaterä, ojennetaan jalka sivulle ja vedetään käsi taakse. Linja kyynärpäästä varpaisiin venytetään. Palataan. Tässä on tää perusliike. Nyt kun mä yhdistän sen tähän ensimmäiseen selkäliikkeeseen, se voidaan tehdä monella tavalla. Voidaan tehdä vaikka ensimmäinen selkäliike pystystä, nostetaan pallo, kierto, työntö. Sitten tehdään sama toiseen suuntaan. Sitten mennään alas. Tehdään jalanojennus vasemmalle ja jalanojennus oikealle. Mutta nyt se liike lähtee vähän eri tavalla. Mä näytän tämän yhdistelmän ja samalla näette, että miten mä menen vähän eri tavalla tuohon maahan ja lähden siitä tekemään tämän jalan työn. Eli lähdetään tekemään ensimmäistä selkäliikettä. Avataan jalat, haetaan pallo, nostetaan ylös, kierto, työntö. Tehdään sama vaikka oikealle, haetaan pallo, nostetaan ylös, kierto, työntö. Sitten tehdään vastaava eläinliike. Lähdetään hakemaan palloa. Viedäänkin käsi maahan. Paino sinne. Käännetään jalkaterä. Ojennetaan jalka ja venytetään kyynärpää. Palataan. Nostetaan pallo. Tehdään uudestaan. Lähdetään hakemaan palloa. Toinen käsi maahan. Kierretään jalkaterä. Ojennus, veto taakse. Palautus. Ja palataan vaikka normaaliin liikkeeseen. Nostetaan pallo, kierto, työntö. Ja vaikka tehdään taas normaali liike. Ja sitten maasta. Toinen maasta. Noin. Eli mä näytän vielä tämän alasmenon ja tämän uuden liikkeen. No me tästä alas näin. Toiselle puolelle.
Hyvä. Tämä on mielenkiintoinen, hieno liike. Näyttää vaikeammalta mitä se on. Vähän tekninen. Vähän vaatii harjoitusta. Eipä tässä muuta tällä kertaa.